niin, hiihtoreissu alkaa vaskikello. Eka pitstoppi. Ja meillä on tänään driverina Martti ja Ouluunkin on tuosta vielä vähän matkaa ja Apisko kutsuu. Lunta ei näy, mutta kyllä sekin varmaan lumiraja kohta tulee. Turnio. Ja tää on tornio. Tää on oikein tämmönen, tää on vähän tämmönen funkkistyyli, ihan tyylikäs meininki. Tiksis on tämmöset vedetty jo matalaksi kaikki nää. Niinku meri läsnä, kun on purjevene pienoismalle. Sulla on vähän niinku Hangossa. Onhan sulla henkkarit mukana. Vanha mestari ei tarvii. Vanha mestari ei tarvii. Tämmönen mestari. No niin. Missä? Amerikan hintoihin se tähän sama hintaan Jenkeissä yhden pizzan. Niin, Siis saiko sillä yhden pizzan tai ehkä tällaisella subista sai tommosen pitkän subin. No niin. Eli se me otetaan. Eikä lasi nyt se lähti tästä tää reissu. Tuoksunen taas. Joo, kyllä. Täällä merenranta Kapakassa. Meillä on kuin Hangossa. Vähän pohjoisella alkaa luntakin näkyy. Joku Länsi-Vaasan matka lähestyy kohti Apiskoa. Enää vajaa pari satamaa. Valkkeri Café. Pääsiäis. Kuka? Tyylikkäät kalusteet. Otettu ne mummon vanhat kalusteet käyttöön, mitkä ei kelvannut kellekään. Viidäkö joo. Sulla olisi ollut noita. Niin, kyllä. Niin, semmonen smörrebrödi, että oksat pois. Kaivosta kaivoksen perään. No, tällä näköinen torppa, kun me halutaan sinne Rautavaaralle. No ei todellakaan. Kiiruna. Näin näyttää kaupunki. Narvik. Tää olisi vähän niinku olisi oltais Kazakstanin Ridderissä. Siellä oli karvan verran karumpaa. Tämmönen kylä tää Kiiruna. Niin on kaivos porukalle rakennettu uutta tönöä. Tää nyt näyttää vähän semmoiselta duunareille solut tohon.
se kiiruna jäi taakse. Kaivoskasoja riittää siellä täällä. Ja päätettiin Martikka, että ei meistä ehkä kaivosmiehiä sitten tekään tuu. Ei asunut ollut ei ollut. Siinä painat päivää, pitkään päivää siellä puolen kilsan syvyydessä ja siihen tuut köhimään sitä kaivospölyä siihen partsille ja mentää mellaööliin, niin noutääkössä. Niinpä. Ihe, kato Martti. Tuolla jos hämöttää tuota meidän mäen. Nyt näkyy meidän mäen. Niin, siinä sitä menee sitä malmia tuonne kohti Narviikkia. Hiilimoottor. Sitten tämäkö se on se Rautavaaran kaivoksen tulevaisuus? Tämä näkyy. Hiilivaunuja puksuttaa. Ei jumalauta. Aika lähellä jo 1,4. Tuo näkyy vähän Apiskon mäkeenkin jo. Ei tää nyt ihan pieni kyllä. Lähestyy. En tiedä onko tää vai mikä. Käydään kattoo. Panoraama. Aika hyvä panoraama. No niin, tämmönen. Kyllähän me Martti varmaan tässä mahutaan oleskelee. Mitäs me oot? Eikö tää nyt 400? Eiköhän me mahuta. Eikä me tässä mahuta. Eikä me mahuta. Huoneet sitten. 2 erillistä sänkyä ja näette saineeksi. Tehdäänkö me, Martti, että me otetaan noin 2 erillistä? Joo. Ihan jees. Vasta ladattu. Apiskon kirkko vai mikä tää meikkasit, Martti? Kirkko vai joku hiiri? Mountain Lodge. Mountain Lodge, joo. Mountain Lodge on tämmönen. Se näkyy näköjään. Yksi hissi. On se ihan pitkä mäki. Aika mielenkiintoinen paikka. Tässä on niinku 10 autopaikkaa. Juu. Näin on.
Miltä näytti? Ihan jees. 4 isoa autoa parkissa tuossa. Okei. Tässä on Kyllä. Niin, täällä on ryhmä saapunut ja otetaan sitten tässä toi Joonas tuolla häslää vielä. Mut meillä on täällä noin tarjolla tänään kakejuoma Marskin ryyppy. Elikkä tervetuloa. Kiitos. Martti Abiskoon. Tuo Joonas kun alkoi meidän junnutiimi yskittämiselle. Hienolle joo, tervetuloa ja ei muuta kuin hyviä hiihtoja. Hyviä hiihtoja. Näyttää ihan hyvä. Me vähän hiplaatiin heistä lunta Martin kanssa, näytti ihan hyvältä. Täällä on koko ryhmä jo tullut paikalle. Kyllä. No niin, oliko matka meni sujuvasti ja... Se menee aina sujuvasti. Hyvä kuski. No niin, BMW. Vai miten se vaan? No mä oon samaa mieltä hei. Joo, Martti. Ajanko Arska metrissä? Mut tiedätkö mitä? Mut Martti hei. Se on 20 vuotta sillä tullut näitä reissuja ja se ei ikinä ajanut. Aina se onnistuu joku jallittaa. Kyllä. Se on yleensä aina uusi tulokas. Mut mä olin, hei Martti, eikö mä sanonut sille, mitenkä se kun lähdetään ohittaa, niin mitä pitää tehdä? Ei tarvinnut tuolla Bemarille tehdä nylkyttää yhtään. Niin, nykin. No niin, tuo uusi asia täällä Martti tekee. Arska tuli jeesa ja tuo Martille punaviini. Joo, homma etenee. Ja tänään meillä on spagetti bolognese, semmonen. No niin, ja tänään toimii viininä tuo apinoinen kuningas. No niin, ja tästä kokille tämmönen apinajuoma. Näin, kippistä. No niin, täällä on meillä tänään on spagetti ateria. En tiedä mitä tää on. Tää on drone-kuvaa. Okei.